Onks kameramies valmis? Eikö sä aio kysyä? Alkoiko se? No niin, käy jo. Ai lähti jo. Joo, no niin, joo ei siis... Laitanko niin pyöriin ja... Mä voin leikata sen pois, mitä... Hei, nyt eikö sä heittää sen erkan siitä? Moikka tytöt. Kore. Tässä on nää paperit. Jeroos. Eve. Poikki. Voitko sekin sanoa jotain, että mä en olisi mä Ranekin oli niin mukavuusalueella, kun se istui siihen. Joo, tää on tosi kivaa. Valo tuijottaa näin ja sit oot vaan Huonoin luonteen piirteesi. Mun pitää katsoa, että mikä se oli. Ootas. Kumpihan noista on parempi? Ai huonoin luonteen piirteesi. Äkkipikaisuus. Kohtaus 1, otto 1. Meipä just putki. Onpa hyvä. Mitra on? No niin. No ei sanonut niin. Mä oon ehdin mun vuorosanat. No niin. Nyt mä oon valmis. Olihan sulla ihan hirveesti. Voit kutsua myös pikkusisaren. Sää kesti kauan. Se oli noin 3 askelta. Ei ollut sitäkään. Meiltä löytyy myös. Eikö? Ihan kuule. Me... Ei öötä siihen. Meillä on paljon kerhoja ympäri Lappeenrantaa. Sanoa. Ja hei, meitä Superpesis-pelaajia pääset seuraamaan, katsomaan ja mitä vain. Joo, mikä itestä parhaalta tuntuu. Ihan mitä. Toi oli K-18 tosi sisältö. Miten se oli siinä? Moikka. Hei, mä mietin, että milläs me mennään tänään reeneihin? Tosta siis! Pääskö mä katsoa sitä sua? Jääs.